Kuinka moni teistä heittää freestylia itse? Onks täällä ketään, kuka haluaisi heittää freestylia? Tänne on! Rohkeasti lavalle, nyt on mahdollisuus! Ainoastaan motocross-pyörällä. Onks ketään, jos ei oo, niin ei tarvii pitää minkkiä vai mukia. Laittakaa vaan. Se on totta. Otetaan vaan open mic loppuun, jos muutama löytyy varmaan. Mä voin olla! No niin! Krister Bin ollut Free Rap Hall of Fameissa. Se ei halunnut jää vaan yhden sanan ihmeeksi. Nyt Säntä pääsee sinne tietenkin Ensimmäinen. Mä olin Ensimmäinen Free Rap Hall of Famer. Se on totta. Eli Katinan aplodit sillä. Katsokaa tarkkaan, kun me tullaan syksyllä tänne, niin tekin voitte olla Krister. Ette ihan, mut melkein. Teilläkin on oma selfie-keppi. Mä rupesin vaan somettaa. Ihan ei tos opettaa. Onks muita räppäreitä? Tänne vaan rohkeasti, jos haluaa tulla. Nyt on mahdollisuus tulla räppään. Täällä on kiva yleisö, täällä on mahtava vetää. Ei ne syötteitä. Ehkä. Ai, mitä? Ei me ketään pakoteta, me pistetään open mic pystyyn. Ja vittu! Antakaa Kristerille lämpimät aplodit! Hyvä kansa, kuunnelkaa mantra. Tämä on omistettu kaikille mun frendeille, jotka ovat nauttineet kemikaaleja, mut en viitsi sano niitten nimiä resilaareja. Mä tuun tänne nolaamaan itseni, mun nimi on Krister ja se tuntuu hirveesti moro. Samanlainen kanoni kuin mulla, mut mulla on parempi kuin sulla. Mikki vaihtoo, se on niin helvetin nättiä. Porsaani jätkä tiputtaa sitä räppiä huolella. Tarjoilee sitä tuotetta, kirjoitetut läpät. Hei, odotappa vähän, täällä on tänään räpätty aiheista, minuuteista ei nyt yhtiä. Yksiä sanoja, mutta musta ei oo räpätty sanakaan. Sitä ihmettelee, vaikka näissä tapahtumissa joka kerta menee vaihtoon. Vähän niin kuin vaimo. Hoida hommat joku päivä, mä oon vielä vieras. Jossain vaiheessa ehkä jos nää jätkät haluu, mä tulen tänne, mutta huomaa, että jälleen se tulee, koska mä en luovuta. Mä oon selvinpäin, joten mun ei tarvii juopua. Hei jupuli, kuuleks mä oon selvinpäin ja hoida homma, niin näin toi sisäpiiriläppä. Mut se piti tulla tänne räppää. Moro, mitä jätkä? Joten tätä toimintaa pitäis aletisti tukea, koska tääkin setti menee YouTubeen. Kun mä kuvaan nää, niinku aina. Vaik mä en oo tunnettu jätkä, niin mun sana painaa. Mä oon siis tässä, jos joku väittää mä oon huono räppää, niin me voidaan tietty pätlää. Mä teen senkin, olen ekspertti, saan tästä valkolakin sekä takin. Ja kuen päälle annon rakin, minkä takia? Koska mä oon vähän kuin Tupakki. Ei vaan, mä en oo ketään muu kuin Kristeri. Nyt te tiedätte mitä sitten siinä. Mä voin jatkaa ja jatkaa sen, jatkaa ja Solonitkin on vittu jatkaa jo matkaa. Kuten kerralla, se vaan tulee niinku taas totta kai. Ja peukut nousee ylös, koska joka päivä tehty huoliteltu. Olen siis hionnut taitoni mestarilleseksi. Olen masterkokki. Jos haluat tehdä työn ruokaa, niin tule sitten meille. Mä teen hyvää ruokaa, mä maustan hyvin. Ja jos mä räppään, niin homma menee yli. Ja vinkki vaihtoon. Huikee Kristeri, hyvä meininki! On kuinka vielä ketä haluu vetää? Siellä on sitten solu! The stage is yours, the stage is yours, the stage is yours. Joo, jos haluut, niin puhutaan sit vapaa sanaa. Tää on se hetki, kun tää sake oli vapaa. Ja open mic, ihan sama oli hidas tai nopea haippi. Saa räppää vaikkei dikkais kaikki. Ja vaikka ei tuntiseita taitapana. Jos joku tulee räppää, niin se on aivan sama. Koska ei olla jäässä niinku jotkut jäähileet. Se on mulle vaan pääasia, että Tampereella on bileet. Ainakin mun mielessä. Ainakin kun näin taitavia räppäreitä mun vieressä. Ei voi mitään muuta kuin vapaa sanoja niittää, kumartaa pikkasen sekä kiittää.